ulkona aivan jäätävä sää, jonkun sortin lumimyrsky meneillään, sataa nenäliinoja, sitä rataa, jos tää ei saa suuta napsaamaan, niin en tiedä mikä. Tosiaan, sä katsot Windsuositus 2.0, mun nimi on Ilkka Sireen, ja kuten huomaatte, niin kuvaan yksin, joten pitää laittaa kamera standille ja vähän zoomailla, että saa jotain selvääkin. Tällä kertaa tota meikä taiklaa tämmösen uutusvalkkarin alkosta nimeltä Gérard Bertrand, ja tulee Ranskasta, Etelä-Ranskasta, Languedoc-Roussillonin alueelta, ja ranskalainen nimi on Le Indomable de Cigalus. Muutama ranskan tunti ei olisi varmaan pahitteeksi. Kuitenkin käsittääkseni sana tarkoittaa suomeksi lannistumaton tai jotain siihen suuntaan. Blendi on chardonnayta, vionieria ja taisi olla tujaus savioniikin, jos en ihan väärin muista. Biodynaaminen viini, joten överin luomuu. Ja Gérard Bertrand, muistaakseni, korjatkaa jos on väärässä, mutta oli Ranskan ensimmäinen hiilineutraali viinitila, joten nämä jätkät välittää luonnosta, mikä on tietyllä tapaa aina plussaa. Testataan, minkälainen vinkko on kyseessä. Jo pelkästään tuo rypäle blendi niin kertoo takaraivossa sen, että kyseessä on todennäköisesti jotain vähän tuhdimpaa, mutta niin maistetaan. Kyllä. Se on semmoinen selkeä viskositeetti, aika paljon tämmöistä trooppista hedelmää. Sieltä tulee pientä tuommoista tammen aromia taustalta kanssa. Tammessa on varmaan kypsynyt jonkun aikaa. Siinä on tietty semmoinen herkullisuusfaktori tässä viinissä, että tämä ei ole välttämättä semmoinen kesäinen piknikviini. Tässä on selkeästi vähän enemmän tietysti kyynärpäätä mukana. Se on vähän semmoista painoa ja selkeästi viini ihmisille, jotka tykkää vähän täyteläisemmistä vinkuista. Esimerkiksi jos lähinnä juot punaviineja, sinä siellä, jos lähinnä juot punaviineja, niin jos haluat tehdä syrjähypyn valkkareihin, niin tämmöinen viini saattaisi olla tämmöinen hyvä lähtökohta siihen. Hinta löytyy tosiaan 20 €, joten tämä on aavistuksen normaali hintavampi viini. Näitä tuli käsitteeksi pienempi erä Alkoon, joten ennen kuin lähdet metsästämään, niin kannattaa katsoa Alkon sivuilta alko.fi ja tsekata, että löytyykö teidän lähialkossa tätä. Tämä on kuitenkin ihan perusvalikoima kamaa, eli jos sitä nyt ei sattu teidän lähialkossa olemaan, niin ei muuta kuin luuri käteen ja soittu Alkoon ja sanoi, että mä tahtoon. Mutta tosiaan käykää testaamassa, poistamassa Alkosta, pistäkää ihmeessä kommenttia alapuolelle, jos olette testannut ja mielipiteitä, että mitä piditte. Ja koittakaa selviä tästä myräkästä juomalla muutama lasi viiniä. Ja ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuostukseen. Morjens!